No niin, Mika Ajola, Huuhkajien mukana jälleen. Millaisin fiiliksin olet tällä kertaa mukana? No totta kai hyvillä mieli. Et viimeksi loukkaantumisen takia sivussa, niin totta kai tosi hienoa päästä taas mukaan ja treenata joukkueen kanssa ja nähdä jätkiä. Hyvillä mieli olla messissä ja odotetaan perjantai-matsi. Niin, tosissaan sun perjantaina Suomi kohtaa Georgiaan. Millaisin ajatuksin peliin lähdetään, mitä tietoja vastustaja on jo kaivettu? No joo, ollaan katsottu Georgiasta vähän klippejä ja on erittäin vahva joukkue vastassa. Et Espanja teki ihan lopussa vasta heitä vastaan voittomaalia ja he otti Valko-Venäjästä voito. Et on tosi kova jengi vastassa, mutta meillä on hyvä itseluottamus päällä ja mä uskon, että meille niin me saadaan hyvä peli heitä vastaan ja otetaan voitto. No, siellä FC Interin paidassa pelaa georgialainen Irakli Sirbilaatse. Minkälaisia sananvaihtoja olette ehtineet jo ottaa ennen peliä? No totta kai vähän juteltiin viimeisen matsin jälkeen ennen kuin lähdettiin tänne. Jotain jossain yhteyksissä varmaan vielä tullaan olemaan, kun ollaan tuolla Helsingin päässä. Mutta mielenkiintoista tietty, että Sirbi on siellä puolella vastas nyt. Hän ei ainakaan saa maaliin päästä tekemään. Sitten on kaikki hyvin. Onko jonkinlaista sanasotaa odotettu? Ei ole mitään. En mä usko, että semmoista tuleekaan. Mutta totta kai olisi mahtavaa, jos molemmat olisi samaan aikaan kentällä ja kohtaisimme siellä. Oletko onnistunut kaivamaan hänestä mitään salaisia tietoja Georgian pelityylistä? No totta kai, mitä Sirbi nyt on jutellut sen kanssa, niin on jotain jutellut, minkälainen jengi heillä on. Mutta kun katsoo itse Irakliin, niin isoja kavereja varmasti tulee vastaan ja taitavia. Maajoukkue asioista seurajoukkueen asioihin. FC Inter on kiivaasti mestaruustaistossa mukana. Millaisen ajatuksen 3 kierrosta jäljellä? No totta kai ollaan 1 pisteen perässä, että siinä mielessä niin tehdään kaikki, me voitetaan 3 vikamatsia ja voitetaan mestaruus. Kaikki me tehdään, että se pytty tulisi Turkuun. Vähän olette tehneet tilanteen hankalaksi. Monia niin sanottuja eräpalloja on teille annettu aikaisemmin. No joo, totta. Et siinä on oikeastaan aina kun on ollut sauma mennä karkuun, niin siinä on kaikki 3 kärkiengiä mokannut. Totta, nyt me ei enää saada tehdä yhtään virhettä ja meidän pitää 3 peliä hoitaa ja toivoa, että se riittää. No, miten niin kun näet tämän loppukauden, kun oikeastaan näin kutkuttavia asettelmia liigassa ei ole ollut ihan muutamaan vuoteen? No totta kai, mikä se hienompaa. Varmaan se tulee mennä siihen, että viimeisessä pelissäkin niin siinä voi ratkaista se, tai ratkee mestaruus todennäköisesti. On totta kai todella hieno juttu, että liiga on tasainen ja jännitys säilyy loppuasti. Niin, Turun derbissä siinä voi olla, että mestaruus ratkeaa siinä pelissä. No joo, totta. Se peli pitää oikeastaan voittaa. Mikä tahansa muu tulos siitä, niin saa todennäköisesti pihalla. Yeah, no tuolla tässä on Huuhkajia mukana myös HJK-puolesta ja Mikko Suumusalo. Oletteko te mestaruustaistelijat ehtineet jo pikkasen vaihdella sanoja näistä loppupeleistä? No ei mitään sen enempää, mutta totta kai toivotaan, että klubi kämmää jossain vaiheessa ja muuten tullaan ohi lopussa.